Joo, tässä taas. No, tässä viikonlopun aikana keskusta valitsi uuden puheenjohtajan Katri Kulmunin sitten edustamaan keskustaa ja niin poispäin. No, kaikista siitä vitseistä, siitä, miten hänellä on kaksi hyvää ominaisuutta ja sitten kuvataan hänen rintakehänsä, niin siksei sinänsä. No, keskusta on nyt vähän huonossa hapessa suoraan sanottuna. No, tässä on aiemmin, mä muistan aiemmilta vuosilta, miten se tipahti. Ja sitten se nousi ylös. Sipilähän tajusi yhden asian niin kuin politiikassa, kun olet oppositiossa. Pidä suu kiinni ja anna hallituspuolueiden puhua. Ne yleensä puhuu itsensä suohon, niin kuin ne puhuukin. Ja sieltä sitten keskustan kannatus nousi siitä suvannosta ja tuli uudeksi. Ja se sitten perusti hallituksen kokoomuksen ja perussuomalaisten kanssa. No, hommahan meni. Jotkut sanoivat, että keskusta sai asioita läpi, mutta kansa ei pitänyt ja Suomi pelastui kumminkin tai muuta. No, siitä voi olla monta vielä tahansa. Perusjuttu oli se hemmetimoinen maahanmuuttokriisi, joka tuli, joka söi perussuomalaisten kannatuksen, joka sitten aiheutti, että ne vaihtoi puheenjohtajaa. Ja no, siitä sitten siniset päätti eroa, kun tuli Halla-aho sinänsä. Ja sinne jatko vähän politiikkaa, joka ei ollutkaan ihan niin suosittua. No, en tiedä, olisiko se pystynyt mitään kummempaa tekemään. Itse asiassa olisi pystynyt jotain, mutta ne olisi ollut kai niin epämiellyttäviä, että niitä ei tehty. Ja sitten tämä vaalit meni siniset häipyivät takavasemmalle. No, tai katos sinne, tai tipahti kuoppaan, miten haluat. Ja sitten oli hyvin lähellä, ettei perussuomalaiset tullut suurimmaksi puolueeksi SDP:n ohi. Mutta kumminkin keskusta tipahti, ja paljon. Ja nyt kannatusluvut on sen mukaiset, että mitä tiedusteluissa on ollut, että ei näytä hyvältä, eli nyt yritettiin uudella kärellä. Ja tässä Katri Kulmuni, no, onnea vaan, ei sillä nyt ainakaan helppo homma ole sinänsä. Ja tässähän minua hieman jäi mietityttämään se, että olen koettanut sitä blogia, että tässä sanotaan, olen huomannut muutaman otsikon, jotka sanoo, että keskustan pitäisi mennä erityisesti perussuomalaisia vastaan. Onko tässä nyt ihan joidenkin poliittisten kommentoijien ja tutkijoiden niin kuin se toivomus, että se yrittäisi sinne päin, koska perussuomalaisissa on nyt niitä keskustasta hypänneitä kannattajia etupäässä. Eli että eikö keskusta voi muilta puolueita kanssa yrittää siinä, että onko tässä joku niin kuin tietynlainen toivomus, että keskusta yrittäisi vain perussuomalaisten kimppuun ja toivon mukaan katoisi sitten vai mikä tässä on. Mutta kumminkin. Okei. Jos keskusta nyt haluaa jotain, niin se täytyisi niin kuin koittaa sellaista politiikka kai kunnolla siinä. Mietin nyt SDPtä vastaan, jos hän nyt haluaisi, että miten se erottuisikaan. Niin kuin sanoin, tämä ei ole enää maalaisliitto ja muuta. Voisi se niin kuin yrittää maanviljelijöiltä ja katoavilta kunnilta kannatusta. Voi sillä löytyykin, mutta iso osa ihmistä muuttaa kaupunki ja maanviljelijöys vähenee. Kato, kun no, jos sä petät niin kuin ne maanviljelijät ja muut vastaavat maaseudulla ja työläisväestö, niin ei se kovin hyvältä näytä se keskiluokka. Niin kuin sanoin, nyt on ääriilmiö ja murroskausi. Ääripäät vahvistuu. Keskusta, no se on keskellä. Tietenkin se kannatus pienenee tietyltä osin. Niin kuin nyt on nähty, että perussuomalaiset ja vasemmisto nousee jossain määrin. Mutta kumminkin tämä on, niin kuin sanoin, murroskautinen normaalisti. No, voisikään sanoa yleisiä neuvoissa, sun pitäisi käydä, jos SDPltä haluat sinne, jos otetaan se puolue kerralla, niin sun pitäisi saada se perustyöväestöä ja muita hyödyntää se tilanne. Voisit sanoa, että oikeasti, että mitä jos pienennetään niin kuin yrittäjien ja muiden vastaavien, tai niin kuin työläisten verotusta ja muita vastaavia. Sitten voisi samalla siivoa ne tuet, koska se mahdollistaa sen, että kun verotetaan vähemmän, niin tukiakaan ei tarvitsisi niin paljon maksaa kuin jää käteen, ja toivon mukaan yrityksetkin. Sillä tavalla, että pystyisi oikein myös kokoomuksen kimppuun, jos sanoisi, että veropolitiikka siinä, että tehdään paremmaksi, että olisi työläisten ja yrityksistä helpommin voisi palkata, ja jos työläisillä on enemmän rahaa käteen, jos verotusta menisi pienelle, niin ehkä verokertuma kasvaisi, kun on enemmän verotettavia, eikä vaan muutamia, joita yritetään paljon, ja sitten estetään yritysten ja muiden kasvu sinänsä. No, perussuomalaiset voisitkään yrittää sitä, että yksinkertaisesti, okei, tämä maahanmuuttopolitiikka meni pipariksi silloin edellisellä hallituskaudella, kun Ruotsista pääsi 32 000 ja Venäjältä 1700 niin kuin maahanmuuttajia, joiden olisi pitänyt olla kai turvassa. No, kyllä minä Venäjältä olisin kai jotenkin tajunnut, mutta Ruotsin puolelta. Silloin kämmättiin pahasti siinä. Myönnetään, että se meni pieleen tässä vaiheessa, että maahanmuutto pitäisi olla vain niille, jotka työllistyy ja muista ja on turvapaikan ansainnut. Kaikki muut niin on vähän kyseenalaista. Niin kuin sanoin, Ruotsin pitäisi olla turvallinen maa, miksi sieltä pääsi? No, ehkä tässä oli joku taustajuttu, en tiedä mitä siellä on kumminkin. Eli tämähän on sinänsä. Ja vihreiltä, jos sä oikeasti haluaisit haastaa vihreille, että
järkevää ilmasto- ja energiapolitiikkaa. Rakentakaa niitä ydinvoimaloita. Sanokaa suoraan, että ilmastonmuutoksen torjunta ja energiaomavaraisuus edellyttää, että me rakennetaan ydinvoimaloita. Tällä tietysti järkevämmällä tavalla, että ohjataan nyt joku muu kuin se ranskalainen nähtävästi rakentamaan. Tai noin tiedä, onko venäläisistäkään se. Mutta tällä voisi sinänsä varmistaa. Samoin siinä, jos sä haluat sitä oikeasti, no tämä oli vähän hölmöä niin kuin tuosta, että estetään Amazonin tätä muiden tulevan lihantuonnin. No soijaa tuodaan joka tapauksessa ja muuta vastaavaa. Eli se tämä ei nyt ihan välttämättä toimi, mutta se voisi yrittää tarjota niin kuin jotain muuta järkevää sinänsä, että voisi tutkia, että miten jostain maista, josta tuo sitä ruokaa, onko se, että minkälaisissa oloissa ja muissa, tietysti kuluttaja päättää, sä et pysty sitä estämään. Mutta perusjuttuna olisi, jos sä sen energiapolitiikan sai ja yrittäisit sitten suojata valtion omaisuutta, vähän niin kuin Sipilä kämmäs siinä, että se päätti myydä niitä monopoliyhtiöitä, että se pääsi paikkaamaan budjettia. No, se oli kyllä hetki aikaa. No, se itsekin sanoi nyt, mua vähän ärsytti se, että Sipilä sanoi, että niin kuin tässä, että tämä velonotto ja muu vastaava, mä niin kuin kuseis housuin siinä, että pissis housuin, niin kuin sanoi sille Rinteelle piikkinä. Joo, se itse myi ne yhtiöt, jotka oli monopoli. Ei nyt kovin hyvä juttu. Sanoi myöntää, että tämä oli virhe. No ei sekään voi, koska ne edelliset poliitikot on edelleen vallassa, sitten olisi huono juttu kai sinänsä. Mutta sitten se voisi sanoa suoraan, että tämä oli vähän huono ratkaisu, niin kuin se lannoiteyhtiön myynti. Joo. Eli tässä on niin kuin merkittävät, mitä se sanoi. Ja sitten niin kristilliset ja muut vasta kotiuskonto isänmaa, eikö sillä voisi yrittää vähän uudestaan? Ehkä se on mennyt pois muodista, mutta ainakin osoittaisi, että sulla on jotain arvoja, joita keskusta voisi pitää sinänsä. Että eikö pystyisi kristilliset, no RKPtä tuskin, koska RKP on niin kuin perusryhmä, niin kuin, kun on monta eri kansanryhmää maassa, niin yleensä äänestää kansanryhmän mukaan. RKP:ltä tuskin saat mitään sieltä. Mutta perusjuttu, mitä sun pitäisi oma näkemyksessä sanoa, ja sitten hyväksyä se, että jostain tulee tappiota siitä, sä et pysty miellyttämään kaikkia sillä. Mutta no, toivottavasti Katri Kulun vähän lykkyä sinänsä. En nyt tiedä, pystyykö se hallituksessa niin hirmuisesti tekemään, mutta vastaan sanotaan, että se, nythän sanoo, että se voi tehdä yhteistyötä perussuomalaisten kanssa. Niin, tämä on ainakin sinänsä vähän jotain, että koska iso osa kansalaisista vastustaa maahanmuuttoa ja velanottoa ja muita vastaavaa ja sitten maksamista. Tässä voisi olla, että vaikka et sinua ei välttämättä uskota perussuomalaisten puolelle, jos sanot, että näitä arvoja, se voi alkaa houkutella joitain, jotka äänestäisi ehkä perussuomalaiset niin kuin maahanmuuttovastustusta tai velkaan estämistä ja ynnä muita vastaavaa, sä voit houkutella eikä muista puolueista sitä kannatusta. Mutta en tiedä. Toivotaan nyt kumminkin sille Katri Kulmunille nyt onnea keskustan puheenjohtajana, sitten lykkyä ja tykö, tuutte hemmetisti nimittäin tarvitsemaan sitä. Katsotaan nyt, pelastaako se tämän keskustan, vai se onko se sitten tuho, vai onko se sellainen väliaikainen puheenjohtaja, kunnes saadaan valittua joku toinen. No, itse asiassa en siitä mielikuvasta en pääse ihan helpolla eroon, että se on joku sellainen väliaikainen, että saadaan joku, joka ottaa pahimmat syyt niskaansa, että voidaan valita uusi. Mutta ehkä hän pystyy kääntämään puolueen kannatuksen nousuun. No, lykkyä tykö sinänsä. En vielä tiedä hirmuisesti, että mikä hänen kannanottonsa ja muut tulee. Mutta katsotaan, miten menee. Tässä kaikki. Jatkoa.